podcasti suosilla tänne päin. Mikä siellä oli? Joo, se oli taas tuo ihme lihava jänisfiguuri, mikä lieneekään. Jatketaan. Mitä? Mikä tuo on? Tää on niin jäätävää. Nyt mentiin! Älkää vaan hypätkö päälle! Älkää teikö mulle mitä vaan! Täällä jotain? Ei. Right. No niin sitten. Nyt mulla on sellainen vire, että mua ei pelota yhtään. Juokse karkuun! Onko se kuinka nopea? Ai onko? No onpa tietenkin. Uskallanko mä mennä tuosta? Pelottaa, että mä oon taas triggereeni jonkun. Mä arvasin! Nyt on vasemmalla Slenderman. Sirve! No siellähän se oli. Hirveä tuli korkea ääni! Miten mä voin säikähtää sitä, kun mä tiedän, että se on koko ajan mun takana? Älä näpytä sitä liikaa. No niin nyt. Valot, kiitos. Aina valot. Eikä ikinä sä kattoo taaksepäin. Mä kattoin nyt kuitenkin. Pitääkö hämätä se? Okei, jostain täällä. Et saa koskaan mua kiinni. Siinä on taas. Arvasin! Sinkin tulakaan! Paritteleeko ne? What? Donald, sut on kloonattu! Meillä on aikaa vielä yhteen viimeiseen isoon. Isoon. Missä on Fira, kaikki ehtii paniikissa sen vaikka.